Vireyttä liikkumalla. Lepo ja liike sopivassa suhteessa luovat perustan hyvinvoinnille. Riittävä uni palauttaa ja auttaa jaksamaan arjessa. Kun heräät virkeänä, tiedät nukkuneesi tarpeeksi. Unesta ei kannata tinkiä. Tauota paikallaanoloa aina kun voit. Vaihda asentoa, nouse ylös, jaloittele. Lähde liikkeelle oman vointisi mukaan. Aloita maltilla ja lisää liikettä pikkuhiljaa. Liikuskele mahdollisimman usein. Esimerkiksi kotiaskareet, ulkoilu, kauppareissut ja muut tavalliset puuhat kerryttävät askeleita. Reipasta liikkumista tulisi kertyä ainakin 2,5 tuntia viikossa. Liikkuminen on reipasta, jos pystyt puhumaan hengästymisestä huolimatta. Saat samat terveyshyödyt lyhyemmässä ajassa, kun lisäät liikkumisesi tehoa. Rasittavaa liikkumista tulisi kertyä ainakin 1 tunti viikossa. Liikkuminen on rasittavaa, jos puhuminen on hankalaa hengästymisen takia. Kaikki sydämesi sykettä nopeuttava liikkuminen kelpaa. Pienetkin pätkät kerrallaan riittävät. Lihasvoimaa, tasapainoa ja notkeutta tulisi harjoittaa ainakin 2 kertaa viikossa. Valitse oma tapasi, esimerkiksi kuntosali, jooga, vesiliikunta, tanssi, kotivoimistelu. Liiku monipuolisesti, joka päivä. Viikoittainen liikkumisen suositus yli 65-vuotiaille. UKK-instituutti.fi/liikkumisen suositus.